No niin, ja nyt olemme menossa pienimuotoiselle matkalle. Nyt täytyy avata pullo. Tässä ei missään nimessä saa olla selvänä. Tää kaikuu tää meidän puheääni niin kauheesti. Kaiku. Ajetaan ulos, niin ei enää kaiju. Tää on tunnelissa. Tää on tunneli, joo. Kuka menee ensiksi? Nikola saa luvan mennä. Halutaanko tutkia tää ensimmäisenä? Joo, tutkitaan vaan. Siinä on jotain supplaissa ja näyttäis olevan. Mä tipahdi. Zombeja. Ne heittelee sua tynnyreillä. Ai tänne on tullut tommonen tykistöisku. Joo. Se on vähän ikävästi tullut katosta läpi. Ja, my leg. Ouch. Se laadikko tuli Stamin niskaan. Ja kun mä menin tonne ylös, niin toi... Siis roikkuu tommonen. Joo. Täällä pääsee katollekin. Headcrabi. Olen ullakolla. Hei, täällähän on kaikkea kivaa. Helikopteri. Ouch. Mua sattu taas. No, miten se sillä on? No kun sä päästit sen irti, niin... No. Ah. Putotko se kontti sinne? Joo, mä keräilen tässä. Yes. Nyt mä oon kunnossa. Tän sähläämisen takia tuli vähän huono terveys. Missä tää veneet on? Joo, eiköhän jatketa matkaa. Nikola voi ottaa ton soutuveneen. Jep. Se on hyvässä kunnossa. Varmaan hyppyri. Jorpakkoa eteenpäin. Lisää tavaraa. Ouch. Yes. Tää on joku viemäri. Putes. Käydään se tsekkaa. Vai? Se pitäisi jotenkin joo. Se on varmaan tuolla... hetkinen. Kenköhän se? Joo, täällä on joku tynnyri täällä alla. Joo, sinne alle pitää pistää näköjään. Vai pitääkö se... Niin pitääks ne pistää
tuonne sukelletaan ja... Joo, niinpä pitääkin jo totta. Crazy physics. Vaikuttaa, joo. Nää tämän pelin kehittäjät on niin ylpeitä tästä fysiikasta. Jep, jep. Hanaa. Noin, hyvä. 8/8. Okei, 0/10. Se oli hyvin tyylikäs, mutta ei onnistunut. Tyylipisteitä olisi tullut valtavasti. No niin, nyt seuraamme suoritusta. Flippen tulee ja... Tuleeko, pääseekö yli, pääseekö? No niin, hyvä. Kyllä, se on siellä. 8/9. 9 tulee tosta törmäyksestä. Helikopteri. Oh shit. Tässä ei varmaan pysty ampumaan tässä. Ei vielä. Tässä ei oo turrettia tässä. Ei vielä. Vielä, niin. Jep. Päin vaan. Death, pain. Mä leisin voltin tolla vene. Täällä on joku kätköpaikka. Tässä on kapinallisten merkki. Noni, yhteistyöllä. Vettä jää. Aa, Flippeni on kuollut. Ai ei, et ollutkaan sitä. Kitoja ääniä. Mitäs sieltä löytyy? Mä töin sulle jotain. Henksi, mä töin, toin sulle jotain. Sinun kaveri. Matkan muista. Sen nimi on Jimmy Pääkallo. Nice. Lisää sotilaita. Ui, mikä keilaus. Se oli hieno. Vasemmalta yli. Oho. Tarkaa granaatteja. Oi, tarkaa noita... Mitä noi on noin? Katossa kiinni noin, mikä... Barnacle. Roikkuu tolleen. Barnacleja, joo. Noniin! Siinä oli hyvä röyhtäys Richterin ahteikolla. Kuulitiko mukava korvissa? Joo, sotilaita oikealla. Mikä? Hyvä. Halutaanko tutkia? Niin, tää pitää avata tää. Oikealta sisään. Joo. Otetaan suoja tuolta. Tikkaat ylös tässä oikealla. We now have direct confirmation of a disruptor in our midst.
on joku kuollut äijä kidutustuolissa. On aika hyvin kidutettu kyllä. Täällä on ammuksia ja aseita. Joo, se yhden granaatin tästä kanssa. Täällä on mä näkyy. Täällä on granaatteja. Hei, tässä on granaatteja, Rani. Tosta noin. Sain jo. Onko silleen, että mitään pikanäppäitä? Miksi vaan siellä? Me vaan luutetaan ja... Jätkä räiskii. Ei se mitään, mä täällä. Lisää kanaa. Tässä ei mennä tämmössä autossa, autossa ajamaan. Joo, mutta ei tässä osassa vielä. Ei kun itse asiassa pääsee tässä osassa, mutta ei tolla autolla. Pääsekään tänne ylös muuten jotenkin. Tuolla ruvetaan luuttia. Mihin ylös? Mennä. Tää on tommonen tasoinen miltsi, onko siellä jotain luuttia? Mikäs nyt pääsis vaan sitten. Niin. Lisää granaatteja. No, joo, mä voin käydä tsekkaan tämän paikan täällä edessä, niin mä avaan sen portin vaikka sitten. Kiitos. Niin, et sä haluat sen alas. Yeah. Pystyykö auton päälle kiipeämään? Ei näytä syy. Hei, nyt löytyy. Miten menee? Tarvii vähän hiileä. Tuo komppania näitä tyyppejä. Joo, mulla ei ammuksia ja mulla on low health. Jos sinä osuu pää tuota noin. Sitä on vähän ammuksia. Täällä missä mä oon, niin on medkitti. Yes. Patch yourself up. Onks ammuksia yhtään? Granaatteja on. Mä voin tiputtaa sulle jotain, jos sä haluat. Haluatko sä pistoolia vai konepistoolia? SMG ja pistoolia ammuksia, jos löytyy, niin... Take some ammo! Here, ammo! Yes. Thanks. Mitä sä sait? Ei oo mitään. Miks täällä ei oo mitään? Annoinko mä KP vai... Pistoolia ammuksia, SMG ammuksia mulla. Okei. Okay. Yes. Pistoolia, joo. Kauhee vaiva ja täällä ei ole mitään. Joo. Oliko siellä jotain jännää henksi? Mä en vielä pääs tuolle niin paljon noita vastuksia, että toi taisi olla viimeinen. Ainakin tosta. Saattaa siellä olla joku vielä siinä huoneessa. Granutetaan se. Joo. Oliko se ampunut sua naamaa? Ai kuka? Se sotilas oli ampunut sua naamaa ilmeisesti. Ai jaa. Tai kombineen poliisi mikä liene. Okei, tää on rikki. Jaa. Räjäytän tynnyrit. Näin se avataan. Tadaa! Mä venaan tässä tunnelissa. Vittu, mun 8 HP:tä.
Onko hiiliä? Mulla on 23. Au. Auks mä kuolin. Mäkin kuolin. Aika hienosti kyllä. On tää melkoinen kyllä. Kas niin. Kaiku. Tää on muuten Half-Life-kakkosen vihatuimpia tasoja. Se on hyvä, että sentään tämmönen, ettei oo niinku samanlaista kuin ykkösessä. Päätikö tonne sisälle jotenkin? Ilmeisesti. Ei. Tai siis, en tiedä sinne varmaankin. Täältä pääsee ainakin sisään. Oot sä sait sen auki? Hups. Oi, Pythoni, eiku Magnumi, mikä toi on? Helikopteri ilmassa. Varokaa kopteri. Ouch. Okei, okay, me pitää liikkua. Varastossa on mänhäkkejä ja sotilaita. Ja hiiliä. Saatana. Ei. Mitä vittua tää on? Siis mistä näitä tulee? Siellä on sotilaita... Sinne sisään... Sotilaita varastossa. Vittu sen tää. Pustaa vaan läpi. Pustaa läpi. Tää on vielä normaali vaikeusaste. Tän sais kyllä easilläkin, että voidaan me vaihtaa siihenkin, jos menee liian hankalaksi. Joo, kun mä lähtee niinku poukkoilemaan ihan randomisti joka suuntaan, niin vittu. Ne on täälläkin! Tää vittua. Ne respas, kaikki respas. Pysykää hengissä, mä kuolin ne älkää vaipakko kaikki. Vittu! Siis niitä on ihan vitusti. Juu. Ei mitään vitun suojaa. Tuo helikopteri löytää niinku sut joka vitun kolosta. On 3 HP:tä. Oikeassa nurkassa on medkitti, jos haluat. Täällä. Sain. Pistetään, mä oon asemissa nurkassa. Oikealta tulee. Kolme ylhäällä. Otan vasemman täältä. Oikee. Jes, oikealla myös. Mä pidän vasentaa käytävää. Tonne, kun niitä alkaa tulee. Joo. Mä pidän takaa, veden takaa. Ne tulee henkisesti takaa myös. Joo. Okei, yksi tarvitaan vasemmalle etenemään. Mä etenen, pitäkää se. Okay. Vasemmalle. Okei.
takaa, tulee takaa. Niitä on kolme siinä yläpuolella. Stop luodit, vittu. Hyvä. Joo. Ei oo. Tuu tota ikkunan laitaa pitkin. Takana. Siitä vaan crouchaamalla. Täällä on hiilejä alakerras. Täällä on hiilejä ja tota armoria. Varokaa, varokaa! Kopteri, kopteri! Jes, mä oon mustaa suojaa ainakin. Tuonne vitoselle oikeelle. Varokaa helikopteria. Mulla on ihan pikkasen hiiliä, jos Flippeni haluaa. Pysy matalana, matalana, matalana. Joo joo, mä menen ampun. Kiitos. Tää on tosi kiva tää ajelu, mutta tää jatkuva pysähtyminen käy hermoille. Niin, että tässä olisi joku tykki tässä. Oh, helikopteri. Kyllä me vielä saadaan tosta oikeelle. Joo, jatka, mennään vaan. Onneksi kaikilla on heltti täysillä, ei ku. Flyppenin ajotyyli on kyllä paras. Helikopteri oikealla ja vasemmalla. Niin tää on kyllä. Mihin suuntaan? Varmaan tulee vasemmalle ja... Ei. Uutikee. Ouch, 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 ouch. Väistelyä vaan. Se tiputtaa miinoja. Pujottele. Pommeja. Vittu! Mä oon kuollu. Mä oon ihan kuollu. Ei vittu, tosta ei voi mennä läpi. Okei. No niin, se oli siinä. Paineita. Eikös? Heikki on tämmönen toimintasankari. Silloin helikopterit perässä ja se menee siellä. Rap musiikki vaan puuttuu. Poliisi NVA vaan. Joo. Ja poliisi vilkut helikoptereihin. Niin. Yep. Vielä puuttuu vaan, että pystyis ampuun samalla, semmonen drive-by. Niin, joku hyvä näköinen muija siihen vielä. Nyt ne kiinnostu musta. Niin. Okei, täällä on joku iso halli, jossa on vähän suojaa. Ja täällä on hiilausteissa. My god! He's dead. Mitä? Joku kuoli. Mä kuolin heti. Sä spamnasit radioaktiiviseen jätteeseen.
Niin, joo, siitä. Joo, siihen ei kannata mennä. Saakeli. Joo, ei näköjään. Okei. No niin, jos nyt on hirveä voi tosi. Ei vittu. Eikä. Se meni pois. Mä pesin jo paniikon, että ei vittu, se helikopteri taas tulee. Kun se on alhaalla, niin sun täytyy lukita se. Pistäkää vaan tänne romu. Kaikki romu tänne. Joo. Henks, heitä romu tänne. Ja lukitse se sitten, kun se on alhaalla. Ouch. Ota siitä. Tiputit pesukoneen mun päälle. Nyt, onks se lukittu? Mä en tiiä. Tää ei niinku liiku tää vipu oikeastaan yhtään. Flyppeni heitti mulle pesukoneen mun päälle. No nyt pitäis päästä kyllä. Noin. Noni. Nousman. Ja täällä on oman päässä. Hello. Ja nää varmaan avaa ton portin kohta. Tää on hyvä paikka. Se pitää luuttia meille. Vielä parempaa. No on siellä jotain. Kattokaa tätä tyyppiä. Come on in. I'll show you what you're up against. Nice. Jaha. I show you what we are up against. Tästä täältä löytyy. Kartta. Helttiä. Tästä boksista ei näköjään saa mitään. Getting there with that hunter chopper on your ass next to Nikola, täällä on helttiä ja panssaria. The Vortigaunt's working his magic on your airboat, so you'll have a little more firepower. Me saadaan tykki. I think he's just finishing up now. Go on out. Oh hell yeah, toi Vortigaunti. Joo, se asetti. Joo, asetti meille tyki. No niin. Siinä se tekee. Kiitos. Näköjään se on Henksin vai oliko toi Flippin? That gun came off one of the same hunter choppers that you're up against. I always like Ooooooo, jonkun boltti on tossa maiteella. Se on muu. Voisitteko te avata ton portin? Se pitäis. Eiks noin kapinalliset? Voin varmaan ajoin euro, nyt se menee. Joo, niin, joo kyllä. Mitä mulle ei annettu tykkiä? Missä mun video on? Mä en saanut myöskään tykkiä. Ehkä meidän taktiikka on se, että mä menen edellä ja kerään kaiken tulituksen. Helikopteri edessä! Ihan kohta! Mua ammutaan täällä! Joo, tulos. Mä yritän väistellä. Tultavalopallolla ja tuikkusäteillä. Hyvä. Räjähti. Se oli oikein kiva. Jees. Eiks toi Metal Gear Solid olekaan aika semmonen elokuvamainen? Se on tosi... Niinku aika paljon. Joo, se on tosi elokuva. Ootko sä pelannut sitä? Joo. Ootko sä pelannut ikinä? Mä oon joskus kokeillut jotain tyyliä ykköstä. En juurikaan pelannut. Se on kokeillut kyllä sitä. Se on hieno. Metal Gear Solid ja Metal Gear Solid 2, niin... Siitä vaan, se on ihan uskomattoman hauskaa.
Eikö se ole semmoista hiippailua? Joo. Splinterselle tyylistä. Joo, paitsi että parempaa. Oi vitsi, vähän siistiä surffata täällä kiveä kalliolla. Juu. Helikopteri. Ilma-ammuntaa. Tästä nyt. Toinenkin. Mä menen avaan, aukaisen sillä välin tän. Ai ai ai. Eli pitää ne kiireisenä, kun niinkun veneiden pitää noin kiireisenä, kun toi avataan tuo portti. Joo. Tai sitten joo, mä oon tänne kiireisenä, että ei mitään. Molemmat. Vittu, mä kuolen tää. Toinen. Mulla on perseessä. Siihen meni. Tullaan. Takana henkisi tulee. Harjellaan nyt tää pois päivältä tää kopteri. Konekivääri ei ylennä ylös. Ylös pitää vähän hakea kulmaa. Molemmat on mun perässä. Mua ammutaan. Kuoli. Tapetaan ne vitun. Sait toisen miehistön jäsenen alas. Toinen on laskeutuneena. Nyt nousi. Se on respannu. Joo, ne respaa uudelleen, eli ne jäävät tuhoamisesta, eli se on mitään hyötyä. Joo, mun peli on ihan vitun laginen. Joo, musta ei kyllä hyötyä tässä kohtaa. Me avaamaan se portti. Me avaamaan portti. Mitä mä näen tuolla? Mitä mä näen tässä pelissä siis? Mitä? Grafiikat kaikki ihan bugiria, mitä? Lyppeni olet meidän toivomme. Okei. Okay. No, nyt vaan ajat ihan täysin vaan, älä pysähdy, ajat vaan niinku. Paitsi että, niin joo. Mitä nyt? Ainakin portti on auki. Hyppyri. Ei se opeta. Eli portista vasemmalle siis. My god. Täällä näin. Vittu. Räjät niin. Pääsin, mutta kuoli. Joo, mullakin pukaa toi grafiikka. Mailassa kuo. Mitä? Miten ne veti mun HP:tä näin? Toimiiks Henksin serveri? Täysi. Siis joo, en mä tiedä, mutta siis kyllä lagaa, mutta siis tota voidaan me toki restartata ei, täällä. Joo, ei vittu. Oota. Ei tuu mitään. Mitä? Mä oon sisässä nyt. Siis mitä vittua? Mä melkeinpä pääsin tosta noin sillasta yli. Oho, mäkin oon maan sisällä. Mitä? Tää on serverilagia. Serverilagaa. Restartata. Juu. Vessatauko ja restarttia.